Ja nyt tässä kohdassa pyydän vielä ihmisiä, jos havaitsette, että tämä kuva nykii tai ääni pätkii tai jotenkin muuten tuntuu siltä, että nyt tällaista puhetta ei ainakaan pysty seuraamaan, niin laittakaa tuohon teidän tuossa, aina mä osoitan väärinpäin, siis tuolla laidassa on sellainen chatti, siellä lukee tämä type your message here, siihen voi kirjoittaa viestin, niin kirjoittakaa siihen, jos on nyt sellaista havaintoa, että ei ihan toimisi. Mutta siis joka tapauksessa hyvää huomenta kaikille. Minä olen Tapani Rinne ja tuossa on kollegani Vesa Ristikangas, tervehdys. Ja tervetuloa tähän vuoden ensimmäiseen webinaariimme. Meillä on Vesan kanssa perinteisesti webinaareissa ollut aiheena eräs suosittu kirja, ainakin omasta mielestämme kirja, joka ei ole vielä ilmestynyt, ja otsikolla johtoryhmästä tähtijoukkue. Me aina pohdiskelemme näitä tärkeitä asioita, miten pystymme kehittämään johtoryhmätyötä. Ja tänään erityisesti meillä fokuksessa on luottamus ja miten se sen johtoryhmän sisällä näkyy ja tietenkin arjessa pitkälti sitten siellä palaverien keskellä, niin kuinka se luottamus rakentuu ja ehkä ajatuksia myös siitä, että miten sitä voidaan vahvistaa. Siitä puhutaan. Ja tasan tunti aikaa ja siinä sitten, jos tulee hyviä kysymyksiä tai muuten ajatuksia, niin ei muuta kuin laittakaa vaan chatin kautta meille pohdittavaksi, niin päästään myös täällä sitten kommentoimaan niitä. Jees. Ja nyt sinne teidän kuvaruuduille ilmestyi meidän kirjamme kansikuva, joka on myös tämä webinaarin otsikkokuva. Ja otetaan hiukan vielä tämä päivän epistolasta. Eli otetaan pienet esittelyt alkuun. Sitten kerromme tämän tähtijoukkueen syntymisen struktuuria tai rakentamisen struktuuria. Niin, ja vähän niin kuin viitekehys. Viitekehys, että mihin tämä pohjautuu, tämä tähtijoukkueen ajatus meillä. Ja sitten tosiaan fokuksessa tänään luottamuksen rakentaminen. Ja myös samalla hiukan tutustutaan yhteen johtoryhmätaudeista, joita olemme tässä matkan varrella diagnostisoineet. Johtoryhmätautiin nimeltään valtasyy. On muuten kiinnostava tauti. Ja me annamme siihen jotain hoito-ohjeitakin. Ja sitten lopuksi yhteenveto. Ja näillä eväillä mennään tänään. Kyllä, kyllä. Eli ihan alkuun hiukan esittelyä tästä meidän yritysviitekehyksestä. Momentis Oy, Coaching House Oy, meillä on tässä kaksi yritystä taustalla, joista tämä Momentis ensin, esittelenkö minä Momentisiin sinä? Sopii hyvin, koska meillä tämä jako menee näin hyvin, että Vesa on nimittäin Coaching House Oy:n toimitusjohtaja, ja taas Momentis Oy:ssä minä en ole toimitusjohtaja. Mutta valmennustyötä toki teen. Eli Momentiksessa tehdään tätä ihan organisaatioiden sisäistä, organisaatioiden tarpeista lähteviä valmennuspalveluita. Tarkoittaa johtoryhmätyön kehittämistä, esimiestyön kehittämistä, valmentavan johtajuuden valmennuksia ja tietenkin coaching-prosesseja. Ja taas sitten Coaching Housein puolella avoimia koulutuksia yksilöille, jotka haluaa syventää sitä valmentavan otteen osaamista. Oli sitten kyseessä HR-yksilö, joka haluaa oppia siihen ammattikoutsmaiseen otteen saloihin, tai sitten ihan esimies, linjaesimies, ylintäjohtoa, jossa se valmentava ote sitten oikein kunnolla pääsee syventymään ja kehittymään. Ja kenelle me näitä tehdään, niin kyllähän siellä yleensä
Silloin kun mikään ei yrityksessä muutu, niin kukaan ei koe, että tässä mitään kehittämistä tarvittaisiin, mutta usein yrityksissä on sitten menossa joko markkinoista lähtien, taloudesta tai no, juuri niistä syistä yleensä muutostarvetta, pitää sopeuttaa, kehittää, parantaa ja organisaatioita muutetaan. Ja silloin kun muutoksesta on kysymys, niin yleensä meitä tarvitaan ja me pystymme auttamaan. Siinä se varmaan niin. On, että kyllä. Eikö mennyt hyvin yritysesittelyt? Ei kehuttu yhtään näitä yrityksiä. Ei yhtään. Joo. Tuli minulle mieleen jostain syystä kolme semmoista jännää sanaa vielä, että kyllä mä aika täältä kehua vähän. Joo. Kun jos halutaan johtajat johtamaan, yhteistyö toimimaan ja porukka kulkemaan samaan suuntaan, niin silloin on aika kovia. Joo, se on se mitä me tehdään. Mutta sitten siihen viitekehykseen, eikö vaan? Päästään itse asiaan. Ja aloitanko minä? Joo. Siinä näkyy nyt tämä meidän tähtijoukkueen viitekehikko, jossa on tietysti paljon vielä tyhjää ja kohta se täyttyy pala palalta. Se ajatus tämän rakentamisesta on syntynyt vuosien varrella ja kokemustenkin perusteella ja monenlaisten reflektioidenkin kautta tässä kirjan kirjoittamisen yhteydessä. Ja se niin kuin kantava teema, kantava ajatus semmoisen huippu- tai tähtijoukkueen voimasta niin kiteytyy kahteen ajatukseen. Ensimmäinen on se, että jokaisella ryhmällä, joukkueella, johtoryhmällä, on tavoite, jonka me ollaan nimetty sekundääritavoitteeksi. Ja näitä sekundääritavoitteita on tietynlaisia, joista kohta kuullaan lisää, mutta sen lisäksi se toinen asia on se, että tarvitaan myös primääritavoitteita, jotka yhdessä tämä primääri- ja sekundääritavoitteiden myötä, niin sieltä se niin kuin todellinen huippuus ja tähteys syntyy. Ja jos nyt jatkan tästä, aloitetaan tästä sekundääritavoitteiden sisällöstä, vai sulla on sellainen asiaa? Joo, minulla oli ihan niin kuin yliprimääri juttu. No, ei me kerrottu tuohon alkuun. Meillä on tässä monia osallistujia, jotka ei välttämättä tunne meitä niin ollenkaan. Että ketäs me ollaan ja miksi me nyt niin kuin tässä tämmöisestä asiasta puhutaan? No mutta... siis kaikkihan sinut tuntee, mutta kuka... Aika siinä. Aivan. Kerro nyt kaikki kolme lausetta. Mitä sanot? Lause yksi. Tapani Rinne, se tuli jo. Mitä muuta? Mutta oikeastaan tietysti voi sanoa, että meillä on Vesan kanssa sitä yhteistä taustaa, että me ollaan kumpikin selkeästi yli 10 vuotta toimittu yritysvalmentajana, kouluttajana, coachina, kehittäjinä. Ja nyt tämä kirja on meidän ensimmäinen yhteinen kirja, joka lähtee ihan suoraan siitä tarpeesta, että me ollaan huomattu, että ensinnäkin, että ryhmistä ei osata ottaa kaikkea tehoa irti. Ja varsinkin, jos sen ryhmän nimi sattuu olemaan johtoryhmä, niin se on kohtalokasta luonnonvarojen tuhlausta. Kyllä, se on juuri näin. Joo, mä luulen, että se oli riittävä kehu. Kehu jo firmaa, sä kehut meitä. Sano nyt jotain itsestäskin, kun mä kyllä vähän sanoin sinusta. Niin, ei, mä luulen, että... mä nyt menen nyt eteen. Mulla on raivan eteenpäin, nyt jäädä jumiin. Eli sekundaritavoitteesta olin puhumassa. Ja siellä on siis, toisaalta kaikissa johtoryhmissä on nämä sakarat, 5 kohtaa, joiden ympärillä voisimme väittää, että 95% kaikkien johtoryhmien aika kuluu näiden teemojen käsittelyyn. Ja mitäs ne kaikki sitten oikeastaan onkaan? Siellä on tämmöisiä asioita, kun... Lähdetään tuolta alasakarasta liikkeelle, eli suunta. On ihan päivän selvää, että johtoryhmällä tietysti pitää olla joku fokus, joku missio ja minkä takia se on olemassa. Ja myös tietysti tavoitteet ja visiot, mitä kohti johtotähtenä se ryhmä on menossa. Ja helposti ja valitettavan usein johtoryhmät kyllä keskittyy sen yrityksen tasolla näin suunnan ja myös niin kuin mission määrittelyyn. Mutta sen johtoryhmän oma ydintehtävä ja oma ydintavoite jää huomiota. Ja tästä vaan voisi sanoa, että kuvitelkaa tästä tähdestä puuttuvaksi tuo yksi sakara,
Eli siis, että jos johtoryhmä ei itse pysty määrittämään, mikä on meidän oma ryhmämme oma tarkoitus, kyllä, niin kyllä se työskentely on varmasti vajavaista. Kyllä, se on ihan päivänselvä. Sitten onnistumismittarit taas linkittyy sitten suuntaan tietysti siten, että mistä se johtoryhmä tietää, että se on onnistunut. Ja taas sama niin kuin tilanne, että kyllähän niin kuin firmatasolla, jos on ylimmästä johtoryhmästä kysymys, niin useimmiten sitä mittarointia seurataan ja peruutuspeliin katsotaan hyvinkin tarkkaan, mutta nimenomaan sen johtoryhmän oman tekemisen arvioinnin kannalta, niin tähtijoukkueessa siihen laitetaan paukkuja. Sen lisäksi tuolla ylhäällä tuo palaverikäytännöt on semmoinen, johon hyvin paljon huomio kiinnittyy, eli koska ne viisaat yksilöt sinne, siellä johtoryhmässä kokoontuu sen n kertaa kuukaudessa ja tietyn ajan kerrallaan yhteen, niin kuinka hyvin se ryhmä pystyy toimimaan sen muutama tunti kerrallaan yhdessä. Ja siihen päätöksenteon tehokkuuteen ja kokouskäytäntöjen sujuvuuteen, niin siihen kyllä aika paljonkin kiinnitetään huomiota. Ja se on myös semmoinen, mikä näkyy nopeasti se, että jos ei se homma toimi tai jos se toimii. Ja vielä noin kaksi ulkoista saraketta tuolta sivulle päin menevinä, niin onhan se päivän selvää, että eihän se johtoryhmä toimi tyhjiössä, vaan siellä on ympärillä se asiakaskunta, eli ulkoiset sidosryhmät lähinnä, joidenka ääni olisi äärimmäisen tärkeää. Ainakin tähtijoukkueessa se asiakkaan ääni on vahvasti läsnä. Ja toisaalta se organisaation sisäinen ääni, mitä kaikkia viestejä, hiljaista tietoa ja muuten sieltä organisaatiosta tulee johtoryhmän käsittelyyn, niin se on totta kai agendalla tärkeä elementti. Mutta nämä on niin ne kohdat, joihin oikeastaan voi sanoa, että johtoryhmät keskimäärin sen huomionsa kiinnittää. Tietysti puhutaan asiakkaista ja yritetään saada hyviä päätöksiä aikaiseksi ja vähän kuullaan sen organisaatiokulttuurinkin ääniä. Mutta per väite on vähän se, että se ei niin oikein riitä. Niin, ja muuten vielä sitten semmoinen, että voisi sanoa, että itselläni on ollut joitakin havaintoja johtoryhmistä, että on saanut aika lailla sellaisen pikavoittotyyppisen, kun on osoittanut tuolta tähdestä yhtä sakaraa ja kysynyt, että oletteko te tätä ajatelleet ollenkaan? Ja sitten siellä todetaan, että no ei todellakaan, että nyt tämä kuntoon ja sillä saadaan jo nopeasti kehitystä siihen yhteistyöhön. Kyllä, kyllä, kyllä. Sitten meillä on se primääritavoitteet. Mutta mennään primääritavoitteeseen, eli tähden ytimessä meillä on siellä ensinnäkin tämä palautekulttuuri, eli millä tavoin sen johtoryhmän sisällä annetaan palautetta, otetaan vastaan palautetta, pyydetään palautetta. Ja se on kuitenkin se kehittymisen niin kuin ensimmäinen ehto, saadaan palautetta ja sitä on paljon liikkeellä. Ja vaikka niin paljon on vuosien varrella kaikenlaisissa koulutuksissa ja seminaarissa puhuttu palautteesta, niin sellainen yleishavainto on vain, että siihen kannattaa satsata paljon ja harjoitella joka päivä ja lisää, että siitä saadaan enemmän irti. Ja erityisesti vielä se vaihe tuntuu olevan sen rakentavan, kehittävän palautteen antamisen taidossa. Niin kun, no ei sitä kehojakaan nyt voi sanoa, että liikaa tulee. No. Mutta kuitenkin, tärkeä asia. Joo. Sitten on tämä erilaisuuden hyödyntäminen, erilaisuuden ymmärtäminen, erilaisuuden kanssa toimiminen, kun sinänsä neurologisesti erilaisuus on ihmiselle riesa ja erilaisuutta mieluummin kannattaakin vierastaa, kuin lyöttäytyä kaikenlaisten outolintujen seuraan ja niin poispäin. Siksi meillä on muuten samanväriset paidat. ja sitten vielä kuitenkin samanlaistenkin ihmisten kesken tulee näitä eriäviä mielipiteitä ja eri suuntiin ajavia ambitioita, niin siitä aiheutuu näitä konflikteja. Ja se, millä tavoin johtoryhmässä osataan hoitaa ja käsitellä konflikteja, se on todella tärkeässä osassa. Silloin uskalletaan ottaa puheeksi, että hei, meillähän on nyt eri käsitys ja mihin tämä perustuu. Ja nostetaan niin kuin asioita pöydälle, että ei ole puhumattomia paikkoja. Ja sitten tuolla oikeassa laidassa vielä yhteistyö ja yhdessä oppiminen. Eli
yhteistyö on aina valinta. Ja kun me liitytään johonkin ryhmään, sen pitää tarkoittaa automaattisesti sitä, että minä haluan tehdä yhteistyötä tämän ryhmän kanssa. Ja, siihen liittyy semmoisia monia asioita, joita ei aina huomata ihan niin kuin ajatellakaan, että mitä se vaatii minulta, mitä minun on lupa vaatia myös ryhmän. Ja vielä sitten se, että ei pelkästään mitä tapahtuu kokouksissa, vaan kokousten välinen aika. Ja siellä tapahtuva yhteistyö, varsinkin johtoryhmäläisten kesken, niin se on aivan siis olennaisen tärkeä. Joo, se yhteistyö on olemassa koko ajan. Ja yhdessä oppiminen, yhdessä kehittyminen, se vaatii myös johtoryhmältä reflektiota. Kyllä. Mitä tuli tehdyksi, miten meni, mikä siinä onnistui ja mikä oli, jäi niin kuin riman alle, jos minkä. Kyllä, kyllä. Ja teille, jotka tulitte ihan viimeisenä tänne mukaan, niin tervetuloa myös. Eli sillä yksitellä nämä uusia kuulijoita. Mutta jatketaan hei tarinaa. Eli sitten tässä primäritavoitteessa on vielä ihan sykkivässä sydämessä muutama asia. Puhukset on muutoskyvykkyyden vielä. Eli muutoskyvykkyydellä tarkoitetaan sitä, millä tavoin johtoryhmänä, siis sekä yksilöinä että ryhmänä, miten me reagoimme ja selviydymme yllättävistä tilanteista. Sinänsähän muutos on sitä, me ajatellaan, että johtoryhmä päättää toteuttaa organisaatiomuutoksen. Ja sitten siellä aletaan niin viestittää, että sinä teet sitä ja tälleen ja toimitaan niin suunnitelmallisesti. Mutta se ei ole johtoryhmälle mikään muutos, se on johtoryhmän itsensä päättämä asia. Mutta sitten kun oletetaan nyt näin, että siellä alkaakin ihmiset sanoa, että ei käy, ei me suostuta, me irtisanoudutaan. Niin silloin on sellainen muutos, että johtoryhmäkin niin kuin yllättyy ja jos siinä menee sormi pitkäksi aikaa suuhun, niin siinä käy huonosti. Kyllä. Eli johtoryhmältä edellytetään nopeaa tokenemista yllättävistä muutoksista. Kyllä. Tästäkin niin kuin on sitten tuossa kirjassa aika paljonkin asiaa, että miten se tehdään. Kyllä. Juuri näin. Ja sitten siellä ihan sykkivässä sydämessä on pari asiaa. Siellä on luottamus ja sitoutuminen, ja tänään tietysti siihen luottamukseen käsitellään vähän tarkemminkin. Mutta aloitan tuosta sitoutumisesta. Eli voisi sanoa näin, että jotta johtoryhmästä tulee tähtijoukkue, niin sen yksilöt on ensisijaisesti sitoutunut sen yhteisen tavoitteen toteutumiseen, eikä oman agendan eteenpäin viemiseen. Ja jos tämä ei toteudu, tähtijoukkuetta ei synny. Se on niin jotenkin fundamenttinen tekijä. Ja toki, jos näitä sitoutuneita yksilöitä on, jotka nimenomaan tähtää sen yhteisen johtotähden puolesta tekemiseen, niin kyllähän se myös vaikuttaa sen luottamukseenkin. Syntyy, se rakentaa sitä luottamusta siinä yhteisössä. Ja sen takia tämä luottamus on myös tuolla ytimessä, että kun se on koko ajan läsnä, eli kaikki noin harmaalla olevat kolme primääritavoiteaihiota, niin kyllähän niiden kautta se luottamus myös syntyy. Tai toisaalta onhan siinä vaaramomenttinsa myös se, että sitten se rapeutuu, jos ei sitä osata sitä palautetta antaa tai konflikteja käsitellä. Eli sinänsä luottamus on niin kuin hyvin, hyvin semmoinen kriittinen teema. Mutta sitä voi kuitenkin kehittää. Siihen me tullaan tänään, eikös vaan, Tapanin pistämään nyt. Eli vielä tässä näkyy meillä kokonaiskuva. Tämä on siis tämän kirjan, meidän kirjan rakenteen perusta ja tätä me kutsumme myös tähtijoukkueen perustaksi. Ja seuraavana tehdään, tänään siis fokuksessa luottamus. Otetaan, kokeillaanpas vähän, että kuinka hyvin siellä ollaan valveilla ja kuinka valveutuneita tai minkälaisia osallistujia meillä on siellä paikalla. Ja me kokeillaan tämmöistä äänestystä. Nyt te näette siellä ruudussa kysymyksen. Luottamuksen taso omassa johtoryhmässäsi, ja tuo johto sen takia suluissa, että jos joku mukana olijoista nyt ei olekaan johtoryhmän jäsen, niin kuitenkin varmaan jonkin ryhmän jäsen. Ja tässä voi nyt antaa ihan rehellisen tai kaunistellun arvion, että mikä on tämä oma käsitys, että mikä on luottamuksen taso omassa ryhmässä.
heti voi sanoa, että nämä ovat nimettömiä vastauksia. Me emme tiedä, kuka vastaa mihinkäkin, eli ihan voit rohkeasti. Emmekä pysty taltioimaan muutenkaan näitä vastauksia. Tämä on nyt enemmän tämmöinen gallup, että minkälainen kokemus on osallistujille. Siellä tulee ääniä ropisee. Aika lailla. Siinä se on nyt siinä. Luulen, eikö se on siinä? Mä oletan myös, että teillä näkyy myös tämä tulos siellä ruudulla. Eli 25% äänestäneistä sanoo, että no jaa, ja 75% sanoo okei. Eli viittaisi vähän siihen, että kun tuo tosi jees ja aivan huippu puuttuvat, niin nyt meillä voisi olla ihan otollisia kuulijoita tänään, kun puhutaan, että miten luottamusta voidaan rakentaa ja kehittää. Okei, niin suljetaan tuosta noin ja mennään eteenpäin. Joo. Eli suurennan vähän nyt siinä on meillä kuvassa tähtijoukkueen luottamusmalli. Kyllä. Ja tähän on niin oikeastaan nyt kiteytetty kyllä monen teorian summa, kokemusten summa ja samalla tähän sisältyy paljon semmoista sisäistä ajattelua ja viisautta myös, joka alkaa siitä, että jos mietitään, että mitkä on ne tekijät, joista se luottamus ylipäänsä syntyy, niin siellä on noin 4 vasemmalla olevaa laatikkoa, jotka on niitä näkymättömiä elementtejä vuorovaikutussuhteen siinä välissä. Ja sieltä, jos mä aloitan vaikka tuosta osaamisluottamuksesta, niin se on oikeastaan kaikista helpoin luottamuksen rakentumisen väline. Tarkoittaa siis sitä, että yksinkertaisesti, jos minä ajattelen omaa ryhmääni siinä tai kollegoja siinä johtoryhmässä, niin mulla on sisäinen tunne siitä, että osaako se kaveri hoitaa pestiensä vai ei. Ja toki, jos se kompetenssi sillä kaverilla on, niin mun niin kun helpotuksen huokaus on siis se mukainen, että hommat hoituu ja hyvä niin. Ei tarvi epäillä. Eli osaamisluottamus on se jotenkin arjessa helpoiten löydettävissä ja tunnistettavissa. Ja tähän kun ilmenee tässä, mä luotan täysin, että Vesa osaa selittää tämän, niin mä oon ihan rauhallisena vieressä. Ja toisaalta sitten on tällainen sopimusluottamus. Me ollaan Vesan kanssa sovittu, oikeastaan voi sanoa, että me ollaan tuossa joskus aikoja sitten sovittu, että miten me näitä webinaareja vedetään, miten me puheenvuoroja otetaan ja käytetään. Ja me ollaan nyt itse asiassa myöskin havaittu, että miten tämä toimii. Mutta meillä on keskinäinen sopimus, miten toimitaan. Ja sitten meillä on jo tässä myöskin kokemusta siitä, että se mitä me ollaan sovittu, että se pitää ja pätee. Se lisää ilman muuta luottamusta. Kyllä. Eli kuinka hyvin ne sanat ja teot kaverilla on niin kuin liikassa. Kolmantena elementtinä noi kommunikaatioluottamus, niin siinä ollaankin sitten vähän niin kuin moniulotteisemman kuvion äärellä. Ja jos se nyt kiteyttää hyvin tiiviiksi, niin silloin kyse on siitä, että me ollaan vähän erilaisia jokainen meidän omassa viestintätyylissämme. Ja jokainen tyyli, tapa viestiä myös niin kuin tuottaa erilaista kokemusta vastapuolelle siitä luottamuksesta. Eli äärimmilleen voisi sanoa, että on niitä, jotka hyvin yksityiskohtaisesti maailmaa katsoo ja arvostaa semmoista tarkkaa faktatietoa, niin jos sillä ruvetaan puhumaan sitten hyvin pilvilinnoja maalaten, niin eipä kauheasti luottamusta synny. Silloin se yksityiskohta ihminen vaan ajattelee, että jaha, taas se puhuu. Tai varannon maala. Tai varannon maala, ja ei voisi vähempää kiinnostaa. Eli se, että miten me pystytään sitä omaa viestintäämme mukauttamaan sen myötä, mikä se vastapuolen toimintatyyli siinä viestinnässä on. Se on tässä se luottamuksen rakentumisen yksi elementti. Ja viimeisenä sitten tämä asenneluottamus. Mä katsoin tätä asenneluottamusta, mulla tuli yhtäkkiä niin aivan tyhjä kohta asenneluottamuksessa. Mä luotan nyt suhun. Mitä sä sanoisit asenneluottamuksessa? Otan esimerkki. Se on sitä, että
nyt kun mä oon tässä sun vierellä, niin jos mulla olisi semmoinen vähänkin aihe siitä, että nyt sulla on joku ei hyvä tarkoitus mua kohtaan, vähänkin joku semmoinen oma agenda, niin saman tien mä sulkisin mun kanavani, enkä luottaisi sun. Mutta jos mä aistin sen, että kyllä sieltä niin kun... Minulla on myönteinen asenne, niin. Kun minä kysyn sun, että auta. Niin, juuri näin. Juuri näin. Ja se on itse asiassa kaikista niin kuin hankalin noista, koska se jotenkin on niin piilossa. Ja se kuitenkin vaan intuitiivisesti sen aistii, ja sillä ei ole niin kuin mittaria, se vaan tuntuu siellä jossain kehossa. Eli voitte ajatella siellä, että ne ihmiset, joihin te oikeasti luotatte, niin kyllä se asenneluottamuksesta lähtee. Jos on hyvä ystävä, joka tietää, että hän ajattelee sun parasta, niin kyllä se silloin voi luottaa. Joo. Sitten siellä tulee lisätekijänä tämä luottajan taipumus. Meillä on siinä taustalla tämmöinen Steve Covin tutkimus, onko peräti jo 90-luvulta, 2000-luvun alusta, jossa on niin kuin todettu, että meillä ihmisillä on jokaisella on hiukan erilainen taipumus tähän luottamiseen. Ja tämähän on hyvinkin selitettävissä jo lapsuuden kokemuksilla, että jos mä olen lapsena tottunut, että mä voin luottaa kaikkiin aikuisiin ja kaikkiin lapsiinkin, niin mulla on vielä työelämässäkin sellainen taipumus, että jotkut sanovat, että sä olet niin hirvittävän sinisilmäinen. Sitten taas päinvastoin, että jos mä olen niin vähitellen elämäni varrella vaan oppinut tämän, että ihmisiin ei kannata. Numero ykkönen. Niin kaikki kirjallisena. Silti. Joo. Kyllä. Joo. Ja musta toi on niinku semmoinen piirre, joka tekee tästä hyvin hankalaa, koska vaikka sä olisit kuinka hyvä luottamuksen rakentaja, niin se ei välttämättä vielä takaa, että se vastapuoli ikään kuin luottaisi, koska hänen se oma historiansa vaikuttaa. Joo. Ja silloin oikeastaan tullaan tähän luottamuksen rakentamisen hyvin niin kuin tärkeää, se onkin hyvä, että tuo seuraava laatikko on vähän isompi. Eli luottamuksen rakentamiseen liittyy se riskinottaminen. Et jos oletetaan, että mulla olisi vieressä kaveri, joka niin kuin on sitä mennyt kaikki kirjallisena, niin tämähän on tämä muuten vanha huijareidenkin käyttämä menetelmä, että silloin mä sanon, että hei, ei, mä luotan suhun täysin, mä en tarvitse kirjallisena mitään. Ja mä en ole nyt huijari, vaan mä olen vakavasti tätä mieltä. Mä näytän niin kuin kaverille, että mulla on luottamisen halu. Mä uskon sen, mitä sä lupaat ja sä oot sanonut, että se on totta ja se pätee. Mutta se on sulta riskin ottaminen siihen, että en mä voisin periaatteessa iskeä vähän niin kuin puukolla selkää. Ja siitä musta tässä on just kysymys, että uskallanko mä sanoa vähän enemmän, vähän suoremmin, antaa palautetta vähän niin kuin, ja jos uskallan, otan sen riskin, eli mulla on se luottajan halu ja samalla se kyky ottaa sitä riskiä, niin kyllä se myös tuottaa tulosta. Tai, niin kuin tuossa viimeisessä laatikossa on, että se on plus tai miinus, eli voihan käydä myös niin, että mä sanonkin sulle semmoista, että hei, sulla on tuossa vähän nyt niin kuin likaa ja se loukkaannut siitä, kun mä koskettelen sua, kun mä tiedän sitä entuudestaan. Voi saada vähän niin kuin takapakkia. Mutta siis pääpointti on se, että se luottamus on viime kädessä riskibisnestä. Joo, juuri näin. Okei, eli me ollaan ajallisesti nyt suunnilleen meidän webinaarin puolivälissä. Ja nyt mä tiedän, että mulla tulee semmoinen tuolla diasarjassa sellainen, että mä saan hypätä yli tästä pari. Ja mennään tämmöiseen kehikkoon otsikolla luottamusjohtoryhmässä. Me olemme tähän listanneet muutamia ilmiöitä, jotka varmasti on jokaiselle tuttuja sillä tavalla, että luottamus vähenee silloin, kun koet ryhmässä jollakin tavalla turvattomuutta, pettymyksiä ja taas luottamusta lisää, kun huomaa, että ryhmän toiminta on johdonmukaista, siellä on ennustettavuutta. Kyllä. Ja pelkästään tähän asiaan kiinnittämällä huomiota. Me tiedetään, me pystytään missä tahansa ryhmässä ryhtyä rakentamaan
paljon luottamusta. Me kerrotaan ihan ensimmäisenä, että mitä me aiotaan tehdä ja kuka tekee, mitä tekee, minkälaisella aikataululla, milloin me lopetetaan tämä työskentely ja minkälaiseen lopputulokseen me pyritään siihen. Kyllä. Se on sitä johdonmukaisuutta, ennustettavuutta. Ja sitten myös, paitsi että me ollaan kerrottu, että tämä johdonmukaisuus on olemassa, siinä myös näytetään, että näin tapahtuu. Mm. Kyllä, ja yksi ja kaksi johtoryhmää, jossa on ollut mukana sillä idealla, että tehnyt sen havainnon, että asiat tulee sinne vähän niin kuin puun takaa yllättäen, ja jopa niin, että se on jo valmiiksi päätettynä, niin kyllähän se äkkiä rupeaa tuottamaan sitä pettymystä. Tämä on vaan kumileimasin juttu, että ei tässä ole mitään niin oikeaa vastavuorosta tekemistä. Ja silloin me näytään toisen niin kuin rivin asiaan. Eli mitä enemmän sitä dialogia vastavuoroista keskustelua, aitoa päätöksentekoon pyrkivää keskustelua on, niin totta kai se luottamus kasvaa. Ja jos me yksikin ryhmässä on semmoinen, joka todella ajaa omaa etuansa, oman yksikön etua, tai saatika puolustaa vaan sitä omaa budjettiansa siellä, niin hyvin nopeasti luottamusindeksi rupeaa hyytymään. Eli erittäin iso rapauttaja toi oman hyödyn tavoittelu. Ja itse asiassa todetaan nyt jo, että kun meillä on päivän johtoryhmätautina on valtasyyhy, niin tässä vasemmalla puolella on paljoltakin niitä ilmiöitä, joita tulee esille silloin, kun valtasyyhystä on kysymys, mutta palataan siihen vähän myöhemmin. Katsotaan nämä vielä noin niin kuin rivi kerrallaan. Luottamusta vähentää ilman muuta, kun tietoa pantataan ja silloin lähtee yleensä arvailuja, huhuja liikkeelle ja mitä enemmän on huhuja, sitä enemmän oikeastaan päädytään myös semmoiseen ajatukseen, että kyllähän me tiedetään, mistä tässä on kysymys ja miksi tuo kaveri ei sano sitä, kun kaikki tietää kuitenkin. Niinpä. Ja se todellakin rapauttaa luottamusta, mitä enemmän niin kuin ryhmässä on semmoista, että kaikki tietää, mutta kukaan ei sano. Ja sitten taas luottamusta kasvattavana siinä samalla rivillä on tämä tiedon jakaminen, avoin kommunikaatio. Sanotaan ne asiat, jotka kuuluu sanoa ja joiden jakamisesta on myös hyötyä ja jotka on myös sitä, että ei tule kenellekään sellaista tunnetta, että täällä piilotellaan asioita. Tai okei, meillä on myös tuolla johtoryhmätaudeissa myös tämmöinen, me puhutaan kulttuuripaiseista ja me puhutaan pyhän lehmän taudista, jossa on samantyyppinen ilmiö, että ei sanota selvää asiaa ääneen, jolloin muille syntyy se käsitys, että tuohan on ihan tyhmä toi tyyppi, kun se ei huomaa tästä selvää asiaa. Tai vaihtoehto kakkonen, sehän pitää meitä tyhminä, kun se ei sano. Luulee, että me ei huomata. Ja silloin ollaan tuossa neljännessä rivissä myös, että kuinka se arvostus ja toisen kunnioitus välittyy. Joo, joo. Ja onhan se valitettavan totta, että keskinäistä kilpailua johtoryhmätasolla varsinkin näkee kyllä tosi paljon. Ja siinä on tietysti omat niin kuin systeemiset lainalaisuudet, että miksi näin on. Että sinne on tietysti moni halajaa ja haluaa edetä urallaan ja siinä on sitten joutunut välillä ilmeisesti käyttämään monenlaisiakin keinoja päästäksensä sitten ikään kuin etenemään ja kyllä se niin kuin näyttämisen halu ja tarve niillä tyypeillä keskimäärin aika iso. Mutta kun sen saa käännettyä siihen yhteiseen ja toisen arvostamisen kautta, sen yhteisen tavoitteen saavuttamiseen, niin kyllähän se myös nopeasti muuttaa sitä yhteyttä. Ja tämä on tietysti semmoinen haaste myös, kun tuossa oikealla puolella on tämä arvostus ja kunnioitus, että miten se tehdään? Jos näin niin kuin on, että mulla on siellä ryhmässä kavereita, josta mä sanon, että en arvosta pätkääkään, en kunnioita. Siinäpä kysymys. Ja se on varmaan semmoinen asia, joka niin kuin, jos ajatellaan sitä jo vähän rakentamisessa, miten tätä kehitetään, niin asenteen muokkaaminen tai suhtautumisen muutos, niin
se ei synny, ellei siihen suhteeseen panosteta. Mm. Ja silloin se on niin kuin viime kädessä se on kuitenkin valinta. Et jos sä nyt mua sanoisit, että sinä et minua arvosta, niin silloin tietysti heräsi kysymys, että no mitäs mun pitäisi tehdä, että sinä arvostaisit. Onko se minun ansaittava vai onko se sun valinta, jolla sä ikään kuin mahdollistat sen, että minäkin olisin ok. Mutta se pointti on kuitenkin siinä, että näistä pitäisi ikään kuin pystyä uskaltaa puhua. Juuri näin. Ja ilman sitä, niin ne jää sinne pinnan alle ja siellä ne vaan sitten vaikuttaa. Ja kyllä mä nopeasti tunnistaisin sen, että se mua arvostaa. Joo. Ja se on todella helppo jäädyttää, jähmettää se tilanne siinä systeemissä. Niin ikään kuin, että tämä on muuttumaton juttu. Mä en arvosta sitä kaveria. Mä en Vesa puhu siis. Sitä kaveria. Mä en arvosta sitä kaveria, kun se on sellainen. Ja se pitää sisällään vahvan ajatuksen, että se on sellainen, mä tiedän, ja se ei muutu. Ja silloin kun ainoa keino lähteä purkamaan sitä jännittynyttä tilannetta on se, että lähdetään tarkastelemaan, että minkälainen tämä meidän suhde on. Tunnenko mä sitä kaveria niin paljon? Tiedänkö mä siitä riittävästi? Aivan. Ja minkälaista arvostusta se kaveri muuten oikeastaan haluaiskaan multa? Et kun mä ajattelen yhdellä kannalla ja hän toisella tavalla. Eli käytännössä puhutaan ihmisten välisistä suhteista ja niitä suhteita voi yleensä muuttaa vain sillä, että lähdetään keskusteluun ja vuorovaikutukseen. Ja vielä tuosta kääntäen, jos se arvostamattomuus jää elämään, niin parempi on sitten, että semmoiset arvostamattomat lähtee pois johtoryhmästä. Mä ajattelen, että se tuhoaa saman tien. Et jos ei se vaan sit päätä, haluta valita toisin, suhtautua toisin, niin ei tule hyvä. Joo, yhteistyö kuitenkin. Tämähän on niin kuin arkipuheessakin ihan selvää, että hyvä yhteistyö perustuu siihen, että me arvostamme kumppaneitamme. Ja jolle ei ole arvostusta, ei voi olla hyvä yhteistyö. Kyllä. Nyt pääsen tähän viimeiseen kohtaan. Puhuuko sä vai puhuu Sano, sulla oli jo mielessä. Tuli jo tässä mieleen tuo yhteisvastuusana jotenkin vaan pongasi tuota silmille. Ja se on musta semmoinen hyvin yleinen kysymys myös johtoryhmissä, että katsotaan sieltä niin kuin omasta funktiosta käsin. Ja silloin kun kaveri esittelee jotain ei oman niin kuin kiinnostuksen alla olevia asioita, niin silloin huomio kiinnittyy muualle ja ollaan niin kuin parhimmillaan sitten läppärillä ja vastaillaan sähköposteihin, kun se nimenomaan, että hei, me ollaan yhdessä tekemässä, ja miten me voimme tehdä hyviä kysymyksiä ja ottaa vastuuta myös siitä sunkin puolen onnistumisesta. Ja sitä kautta mä osoitan sitoutumista siihen yhteiseen. Ja tässä oikeastaan voi ihan tämmöisen maalaisjärkisen päätelmän sanoa, että sitoutumista ei yleensä, en voi sitoutua tuntemattomien ihmisten ryhmään. Näin se vaan on. Ja sitten toisaalta, että mitä paremmin mä tunnen sen ryhmän, sitä helpompi mun on sitoutua siihen ja ottaa yhdessä vastuuta sen ryhmän tekemisistä. Kyllä. Ja samalla myös, mitä paremmin mä tunnen sen ryhmän, sitä paremmin ryhmä tuntee myös mua. Ja se edistää kaikkien meidän sitoutumista. Älä mene vielä eteenpäin. Itse asiassa nyt tuli meille vaan sellainen pieni reflektio sinne teille kuulijoille, että nyt kun te vastasitte keskimäärin se ykkösestä viitosen asteikolla kakkosta ja kolmosta, niin todennäköisesti nyt nuo luottamus vähenee, sarakkeet vasemmalla on piirun verran enemmän painottuneina verrattuna oikealle puolelle. Ja tietysti voi kysyä, että mitkä siellä erityisesti vie sitä sun kokemusta luottamuksesta. Eli nämä on hyviä niin kuin pohdintoja. Ja kun niistä pystyy puhumaan sen ryhmän kanssa yhdessä, niin sieltä sitten alkaa se purkautuminen tapa. Tästä niin kuin mäkin olen teettänyt jollekin ryhmälle ihan sen tyyppistä harjoitusta, että okei, luottamus kasvaa näillä tekijöillä, niin mitäs me voitaisiin tehdä ryhmänä ja yksilönä, ryhmän jäseninä, jotta johdonmukaisuus ja ennustettavuus lisääntyy? Kaksi, mitä me voidaan tehdä niin, että vastavuoroisuus lisääntyy? Kyllä. Se muuten, jos joku ei keksi, että no mitä se on, niin se on esimerkiksi sitä, että me sovitaan sellaisia
työpareja tai pienryhmiä, johon tulee sillä tavalla, että me tehdään yhdessä. Ja aina se menee sitten kuitenkin se yhdessä tekeminen siihen, että okei, mä haen tähän taustamatskut, niin sitten, ja sä kirjoitat siihen joku esipuhe ja katsotaan sitten yhdessä, miten tämä yhdistetään. Ja silloin niin kun kumpikin tekee osansa, ja se lisää luottamusta. Kyllä, kyllä. Ja sitten myöskin, miten lisätään tiedon jakamista, avointa kommunikaatiota, miten osoitetaan käytännössä arvostusta ja kunnioitusta enemmän kuin tähän asti? Erittäin hyvä kysymys, pistää porukka miettimään. Joo. Juuri näin. Ja silloin tullaan myös näin siihen monesti, että ei vain siihen, että millä tavoin minä voisin osoittaa arvostusta ja kunnioitusta, vaan voi kysyä myös näin, että millä tavoin minä haluaisin, että minulle osoitetaan arvostusta ja kunnioitusta. Kyllä. Koska me ihmiset myöskin koetaan, kaivataan vähän eri tavoin tuota, mitalleja, uploadeja tai tuota, mainintaa intrassa. Kyllä, kyllä. Ja sitten myöskin tämä samalla myös tämä sitoutuminen ja yhteisvastuu. Ja kysytään, että missä se näkyisi? Mikä on se pieni muutos, jossa näkyy? Jos oletetaan, että meillä tämän ryhmän osalla sitoutuminen nousee niin kuin 1/10 osalla. Kyllä. Siellä asteikossa. On. Ja ne on aika jänniä pieniä asioita, mitä siellä tulee. Niin kun tulee just se, että no sitten meillä ihmiset tulee kokoukseen täsmällisesti. Ja, tai sitten meiltä ihmiset ei lähde kokouksesta pois silloin, kun meillä on kokous. Johonkin muihin rientoihin. Ja tämän tyyppisiä. Nämä on aika paljon myös kuvastaa sitä yhteistyökulttuuria. Kyllä. Ja sitten taas, jos on, ja niin kuin valitettavasti usein on, se joku yksilö siellä, ja yksikin yksilö riittää, jossa ollaan tuolla vasemman puolen tekijöissä, jossa ollaan vaan valtapelejä ja on tiedonpanttaamista ja sitä kautta kilpaillaan ja vähän käytetään kyynärpäitäkin, niin äärimmilleen silloin ollaan yhden johtosanataudin keskellä, kyllä, jonka kyllä. Nimi on siis valta, syy. Ja tässä on paljon asiaa tässä seuraavalla kalvolla, mutta lyhyesti, eikö vaan, noin poltatut kohdat, kertoo siitä niistä diagnostiikan piirteistä. Hän on ihminen, joka selvästi haluaa sitä erityiskohtelua ja ainakin huomiota. Joo. Se on se tärkeä juttu. Toisaalta, mitä niin kuin sitten myös tämä näin, että se valtasyyhy, halu saada omaa hyvää paljon, niin johtaa siihen myös, että joihinkin ihmisiä tilanteisiin tulee tällaista pohjatonta ihannointia ja joihinkin taas todella vakavaa, vahvaa mitätöintiä. Et nämä niin kuin selvästi tiettyjen ihmisten ja asioiden ihannointi niin kuin hakee omaa hyvää ja joidenkin mitätöinti hakee sitä, että ettei tulisi uhkia. Juuri. Ja välimuotoja ei yleensä ole. Ei ole näin. Se on minä ja minulle. Joo. Eli oman itsen korostus on hyvin, hyvin keskeinen elementti. Ja samalla sitten, kun olen niin minä keskeinen, niin silloin en kykene siihen, että pystyisin asettumaan sun asemaan ja, joo, ja toisen asemaan ja sitä kautta näkemään vähän laajemminkin. Joo. Ja niin. Meillä on tässä hieno kirja muuten tässä, joka on kohta tulossa, siis miten päin tänne. Täältä voimme miettää lukea suoraan johtoryhmän lääkärioppaasta myös hoitokeinon näille tähän valtasyyhylle. Valtasyyhyn hoito, niin. Joo. Luenko täältä jonkun muutaman otteen? Luepa sieltä vähän, mitä ehdotetaan valtasyyhyn hoitoon. Kyllä. Ensinnäkin varhainen diagnoosi ja muun ryhmän suojaaminen ovat tärkeitä. Jos tauti on pesiytynyt johtoryhmän vetäjään, ryhmä voi antaa tietysti havainnoistaan palautetta sekä suoraan potilaalle, mutta erityisesti hänen esimiehelleen. Koska jos se on hyvin syvälle ja pitkälle niin kuin jo mennyt tauti, niin silloin kyllä palautteen antaminen suoraan potilaalle, se voi olla aika vaarallista peliä. Voi olla, että täytyy ottaa se hänen esimiehensä mukaan. Sitten valtasyyn ainoa lääke, oikeasti ainoa lääke. On jämäkkä puuttuminen ja sallitun käyttäytymisen rajaaminen. Eli vähän niin kuin diagnostiikkanäkökulmasta, niin tämmöinen tauti menettää voimansa vasta silloin, kun tämmöinen valtasyyhyinen on riittävän monta kertaa törmännyt seinään. Ja siis tällä tarkoitetaan seinään, että sanotaan, että hei,
Meidän ryhmässä ei tuolla tavoin mitätöidä. Meidän ryhmässä ei tuolla tavoin tavoitella vain omaa etua. Juuri näin. Ja tämä esitetään siis todella seinänomaisesti, että kyllä. Stop. Törmää joka kerta. Kyllä, kyllä. Eli tietyllä tavalla niin oppimaan, oppii nöyrtymään ja kohtaamaan sen, että täällä ei toimita. Noin. Sitten tietysti vielä löytyy hieno loppulause, että äärimuotona on pakkohoito, jossa valtasyyinen eristetään muusta yhteisöstä. Tämä ote oli, meillä on tässä johtoryhmästä tähtijoukkuekirjassa, meillä on siellä liitteenä tällainen johtoryhmän pieni lääkäriopas, jossa me esitellään semmoinen parikymmentä johtoryhmätautia ja niihin myös hoito-ohjeet. Ne on kyllä aika rankkaa luettavaa ja toivottavasti kenellekään ei käy niin kuin yleensä lääkärikirjeen lukeville, että alkaa tulla luulosairaita, aivan. Mieluummin luulo terveitä sitten vain. Niin. Silloin joku teistä kysynyt hyvän kysymyksen, vasta huomasin sen. Eli jos otetaan toivosta nopeasti tähän, eli entäpä kun tai jos tai ehkä kun johtajakollega selkeästi alisuoriutuu. Toivottavasti herättää nyt kysymyksiä, että onko nyt valtasyyhyisestä johtajakollegasta kysymys vai puhtaasti vai alisuoriutumisesta? Otetaan sillä, että se on puhtaasti alisuoriutuja. Niin. Ja silloin se liittyy tähän luottamus, aika paljon siihen sopimus- ja osaamisluottamukseen. Kyllä. Eli ensinnäkin henkilökohtaisesti mulla on silloin semmoinen arvio, että hän ehkä osaa paremmin, mutta ei tee täyttä osaamistaan tähän tapaukseen. Kyllä. Ja sitten mulla on vielä sellainen ajatus, että eikö tässä nyt ole sovittu kuitenkin näin, että jokainen panee niin kuin näin ja näin ison panoksen peliin. Kyllä. Ja kun havainto on tämä näin, että se ei laitakaan sitä koko panosta peliin. Ja silloin tämä kysymys, mitä pitää tehdä? Niin. Meillä on seuraava webinaari muuten maaliskuussa ja silloin me ollaan aikomassa keskittyä tähän konfliktikompetenssiteemaan. Silloin voitaisiin vähän syvemminkin pureutua tähän tämmöiseen erilaisiin niin kuin vaikeiden tilanteen puheeksi ottamiskysymyksiin johtoryhmässä. Tämä musta niin kuin liittyy nyt hyvin pitkälle siihen, eli lyhyesti siihen pitää siis puuttua ja nyt kuka puuttuu, on se kriittinen kysymys. Luontaisesti tietysti se on vähän niin kuin sen esimiehen tai johtajan vetäjän vastuulla, mutta kyllä huipputähtijoukkuessa jokainen yksilö, jokainen kollega on velvoitettu puuttumaan, antamaan palautetta, rakentamaan tietysti sitä suhdetta myös siten, että jos mä näen, että sä alisuoriudut, niin on se nyt vähän järjetöntä ajatella, että se olisi jonkun kolmannen ihmisen tehtävä sanoa sulle, että hei, nyt sä alisuoriudut, jos meillä on yhteinen tavoite. Eli kyllä se vaatii sen niin kuin jokaisen aikuisen yksilön siinä samalla hiekkalaatikolla niin puuttumista siihen ja tukemista. Ei niinkään puuttuminen itsessään, vaan se on se arvostava suhtautuminen, että hei, että miten mä voisin auttaa, jotta sä voisit onnistua. Toki sen jälkeen, kun mä annan sen palautteen, että hei, nyt ei kaikki ihan mene mun mielestä niin kuin elokuvassa. Ja tässä tietysti aina on jonkinlaisen konfliktin siemen olemassa, kun mä haluan esittää ikään kuin omana väitteenä, että sä oot alisuoriutuja. Kyllä. Ja silloin tulee juupas eipäs väittelyä ja tunteita peliin, mutta kyllä noin niin kuin voi sanoa, että tärkeintä on silti ottaa se asia puheeksi ja okei, sitten siitä, että kuinka käsitellään tämmöisiä tunteita herättäviä asioita, niin siitä voitaisiin pitää oma seminaari peräti. Mutta meidän kello niin kuin tikittää sen verran, että viimeinen 10 minuuttia ja otetaanko seuraava kohta. Joo, eli palataan tuonne. Eikö tuossa meidän pieni valtasyyhytesti vielä? Itse asiassa meillä oli tämmöinen kysymys vielä tästä valtasyyhystä, että tekataan sen vielä tämä näin, että tosi iso.
Pieni kysymys osallistujille. Oletko kohdannut valtasyyhyä? Jos saadaan sieltä kommentteja. Tiukkaa, tiukkaa havaintojen näkyväksi tekemistä siellä. Siellä vielä vasta, muutama vasta, siellä itse asiassa vastailee. alle puolet vastannut. No, menee, nousee kyllä sieltä. Tuleeko vielä? Siellä joku vielä on hyvin mietteliäs tai sitten voi ei olla, osaa että vastata. En osaa sanoa. niin, Että me siellä, kyllä. sanot, joo, ja tietysti voi olla, että meidän tämä valtasyyhyn määrittely oli tuossa aika nopeasti tehty. Niin. Mutta kertoo kuitenkin se, että jos 75% on nähnyt tai kohdannut ja muutama ei, niin kyllähän se, tämä on se meidän havainto myös, että joo, kyllä sitä joo. näkyy ja sitä tapahtuu, Joo. varsinkin johtosuhdekontekstissa. Joo. Ja siis tässä on muuten tärkeä nyt sitten erottaa tämä, että jos niin puhutaan ihan oikeista diagnooseista, niin me emme nyt tarkoita tällä esimerkiksi, että tämä on sama kuin narsismi. Niin, tietysti äärimmilleen vietynä se menee sinne, totta kai, joo. mutta niin piirteitä siitä on kyllä. Et voi sanoa, että se on niin kuin terveenkin ihmisen käyttäytymismalli, jos siinä vähän niin kuin kihahtaa semmoinen minä. Mutta okei, joo, siis havaintoja valtasyyhystä on. Ja oikeastaan nyt voitaisiin mennä tähän meidän jollakin tavoin meidän yhteenvetoon, että mitä me niin kuin voitaisiin antaa tähän eväänä siihen, että miten voi luottamusta kehittää ja rakentaa. Ja tämä on suoraan meidän kirjan tekstiä, tässä tulee muutama kohta. Ja todettakoon myös, että te saatte jokainen myös tämän diasarjan sähköpostissa itsellenne, että ei ole pakko niin kuin yrittää kynäsauhuten kirjoittaa näitä, nämä tulee teillekin. Ja sanottakoon vielä sellainen, että taustalla meillä on tässä myös ihan sellaista viisautta, jota on löydetty, kun on tutkittu, että miten niin kuin terapiassa terapeutti onnistuu luottamuksen rakentamisessa. Että siinä sama on dynamiikka toimii myös. Ehdottomasti joo. Eli tässä on tämmöisiä yksinkertaisia asioita. Kun jokainen johtoryhmän jäsen huomioi muiden johtoryhmän jäsenten henkilökohtaiset tavoitteet. Huomaa muut. Ja myös se asennoituminen, mistä vähän puhuttuunkin, että miten minä hyväksyn sinut. Ihan semmoisena kuin sinä olet. Ei niinkään mitä sinä teet, vaan ihan joo, siis joo. ihmiskollegona. Ja ihmisenä tarkoittaa aika paljon myös, silloin mä ymmärrän, että sä olet prosessi, joka kehittyy ja muuttuu. Ja sitten nimenomaan, että on itse vilpitön ja aito läsnä tilanteessa. Ei pelaa omaa peliä. Ja miten sitten sen oman tavan pystyn mukauttamaan ja sopeuttamaan sitten sen toisen mukaan tai laajemmin sen koko ryhmän tekemisten mukaan. Joo. Ja sitten tämä on aika merkittävä tekijä myös siihen luottamuksen rakentamiseen, että tiedät, jos siihen tulee joku, joka haluaa olla vain päälle päsmärinä, niin ei se niin kuin luottamusta lisää, mutta kun tulee uusiin kaveri, joka osoittaa selvästi, että hän haluaa tehdä yhteistyötä, eikä ryhtyä ohjaamaan meidän muiden työskentelyä. Kyllä. Niin luottamusta lisää. Kyllä. Ja miten niin kuin siinä luottamuksen rakentamisessa ryhmästä löytyisi riittävästi osaamista tai uskallusta sitten ohjata sitä takaisin polulle, yhteiselle polulle sen tavoitteen mukaiseen tekemiseen. Eli se on sitä niin kuin ryhmän tason niin kuin ohjurina olemista. Joo. Eli tässä nämä on aika yksinkertaisia asioita, ja silti voi sanoa, että nämä ei välttämättä tapahdu itsestään mikään näistä, että näihin pitää tietoisesti satsa. Nyt vielä ihan ytimessään sitten, eikö vaan muutama kiteytys siihen vielä, joo. Jos otetaan se niin kuin eli haluat. Me tässä kirjassakin esitetään, että luottamuksen rakentaminen on. Saatiin vain ilmoitus, että tässä olisi hiukan pätkimistä yhteydessä. Toivottavasti se ei koske kaikkia. Tärkeä asia on havainnoida,
mitä samanlaisuutta, mitä yhteistä meillä tässä ryhmässä on. Sen havaitseminen ja sanoiksi pukeminen, jopa sellaisen kehuminen, se rakentaa luottamusta. Ja sitten tämä erilaisuuden osalta, että me löydetään siihen todellista arvostusta. Miksi minä arvostan, että tämä yksi kaveri on tällainen pilkun tarkka. Että siitä on hyötyä, se on tärkeää tietyissä tilanteissa. Ja tärkeää, että joku toinen on niin kuin nopea etenijä ja niin poispäin. Että aidosti arvostetaan erilaisuutta. Ja sitten ennen kaikkea luottamuksen rakentamisen, siihen tarvitaan riskinottamista. Niin, ja se on niin kuin viime kädessä kyllä se jokaisen teidänkin siellä ja meidän täällä kysymys, että entäs jos minä päätänkin puuttua siihen äskeiseen kysymykseen, sen alisuoriutuvan johtajakollegan tekemisestä, otan sen riskin, vaikka se ei vähän niin kuin kuulukaan ns. Virallisesti mun niin kuin statukseen tai hierarkiseen asemaan, vaan ihan vaan sen takia, että minä haluan rakentaa sitä luottamusta, antaa sille mahdollisuuden. Joo. Ja totta kai, jos mä lähden arvostavalla otteella tekemään sitä riskin ottamista, joo, niin ei se silloin tuhoa. Hmm. Mutta jos mulla on omassa mielessä vähän semmoinen, että helskutti, kun sä oot tommonen, niin eihän siitä silloin mitään tule. Silloin se syö sen luottamuksen. Joo. Eli todellakin ryhmä, jossa havaitaan, että ihmiset ottaa riskejä myös ja ottaa puheeksi vaikeita asioita, niin sehän on tosi hyvä ryhmä. Kyllä. Sillä on niin kuin mahdollisuudet nimenomaan muuttua tähtijoukkueeksi ja matkata korkealle tähtiin. Kyllä, juuri näin. Okei, muutama minuutti kysytäänkö vielä tämmöinen yksi kysymys? Me ollaan niin kuin omat tärkeimmät asiat tässä käsitelty, ja meillä oli vielä yksi kysymys teille, hyvät osallistujat. Eli me kysytään näin simppeli kysymys, että tämä tunti hurahti näin. Miten tyytyväinen olet tähän webinaariin? Ja siellä on tämä kolmas, en osaa sanoa, se tarkoittaa, että ei ole ymmärtänyt kysymystä, mutta emme selitä. Sieltä voi laittaa, sitä alkaa tippua, alkaa tulla ääniä, kun siellä heilutaan tyytyväisen ja erittäin tyytyväisen välillä tällä hetkellä. Alkaa olla enemmistö jo äänestänyt. Varmaan toi riittää. Tämä riittää. Kiitos teille. Tässä on vielä 2 minuuttia aikaa, eikö vaan me käytetään ne kaikki 2 minuuttia tuohon loppuslaideihin. Eli siellä on vielä muutama meille tärkeä tiedotusasia. Ja ensimmäinen niistä on se, että ei ole enää hei kauaa. Kaikki 3 viikkoa, kun sitten tämä kirja ilmestyy ja tulee painosta. Ja 5. päivä helmikuuta on meillä julkistamistilaisuus kustantaja Talentumin tiloissa tuolla Ruoholahdessa. Jos joku nyt erityisesti kokee, että haluaa varmistaa, että saa kutsun sinne, niin ei syytä huoleen, kaikille seminaarin osallistujille lähetetään kutsu joka tapauksessa. Kyllä, kyllä. Mutta toki jos olette niin innokkaita, niin laitatte nyt jo meille sähköposti, että haluan olla mukana, niin varmasti. Kyllä, kyllä. Toinen tähti on sitten, että paitsi että kirjoitetaan kirjoja, niin me myös toimitaan oikeasti johtorin ja kehittäjinä. Kyllä, kyllä. Pieni muistutus. Kyllä, kyllä. Ja näitä niin kuin tuo viimeinen tähti tuolta ottaa esille, tämä Vinsys on tässä Coaching Housessa ohjelma, joka nyt hakee niitä johtajia, jotka omaa johtoryhmää on vetämässä ja haluaa siinä kasvaa ja kehittyä. Niin sinne ollaan niin kuin aloittamassa tämmöistä omaa vajaan vuoden ohjelmaa. Ja David Clutterbuck, joka on myös näitä johtoryhmiä kovasti kehitellyt ja myös HR-vaikuttaja, niin tulee meidän toimesta Suomeen jälleen kerran huhtikuussa. Siitäkin saatte sitten tietoa meidän postisysteemien kautta. Mutta oikeastaan niin kun kelloa katsoin, niin me aletaan olla niin lähellä loppua, että mä laitan jo tänne meidän lopetusdian tähän. Siinä näkyy puhelinnumero mulle, eli ai eikö niin, tämä on meillä tämä versio, molempia puhelimia, joo, eikö meillä oli aikaisemmassa niin. Mutta me vastataan aina puhelimeen, kun se meille sopii. Kyllä. ja sähköposteihin toki myös, että
Että näillä puheilla nyt todetaan, että meni 15 sekuntia yli, mutta kiitos. Kyllä. Ja niin kuin hetki, niin miten mä saan nyt tuollaisen peukun tuohon kuoruun. Näin. Ja kiitoksia. Hyvää perjantaita ja tulevaa viikonloppua. Momentti Studio vaikenee.